Mitä likka? Aki vaan sanoo, miten voin palvella. Ettei vaan tule mitään sanomista. Murhamiehet laittaa hevosta leivän päällä omaa suu. Muualta. Mitä helvettiä? Jätä se siihen. Mä oon ajatellut karsia paskansakin pois mun asiakkaista. No niin muuten minäkin. Haluatko huika? Nimittäin tätä. No. Hei taas. Terve. No. Hei, mä ihan oikeesti haluaisin jutella sun kanssa sun kokemuksista. Ja nimettömänä, jos sä haluat. Pitäähän haistauttaa mäessä. Mietsi nyt tarkkaan. Kato, sä saisit mahdollisuuden kertoa oman versiosi. Hei, eipäs käydä ihmisiin käsiksi. Tai muuten mä en vastaa seurauksista. Eiköhän katota. Ole kerrankin hiljaa. Otetaan nyt ihan rennosti. Aki, sä voisit mennä ulos ottaa vähän happea. Tulee taatusti parempi mieli. Joo, vedä vaikka koko toppi. Piti päästä leikkimään sankaria. Hei, pidä nyt vaan kunnolla vapaata. Mitä helvettiä? Sä karkotat kaikki asiakkaat ja se ei ole hyvä sulle, eikä mulle, eikä tälle bisnekselle. Mitä? Meinaan, että jos seurakelpaisi, niin... Mitä? Nyt sä pakkaat sun kamasia heti. Sä joko lähdet, tai sit sä itket ja lähdet. Eiköhän katota. Ja sähän lähdet. Ja vielä sillalta alas.